No niin, tervetuloa taas Halon eeppiseen seikkailuun. Pitäis pitää tää... Tsekkaa taas. Joo, kaikki on joo. Jatkaakohan tää nyt edes samasta kohdasta? Jatkaa. Chief? Chief, can you hear me? At last. Are you alright? Can you move? En. The others. The impact. No varmaan ne kuoli nyt saatana. Mietin nyt vittu kun tuo aurinkokunnan toiselta puolelta saatana ja PAM! Mikä ihme? Warning. I've detected multiple Covenant dropships. Oi ei! I recommend moving into those hills. If we're lucky, the Covenant will believe that everyone aboard this lifeboat died in the crash. Okay. Alert! Covenant dropship inbound. They must be looking for survivors. I recommend immediate evasion. Eek! Jumalauta. Mähisemähän tänne on tultu saatana. Älä tulla vaan saatana. Alert! Covenant dropship has detected us. Here they come. Mitä vittua nää nyt sit on saatana? Aiku nää on näitä, joo, just niin. Aina helvettiin mun elämästä. Oh, vitsi mielestä mun tässä se eeppisen väestöliikkeen. Osaat sä edes ajaa sen? No joo, tuhosimme sen pistoolilla. Näit sä? Sä lähet karkuun, jahas. Joo, en mä jaksa tonne. Menen nyt vaan suoraan. Tää on pitkä maa. Saisin tässä yhdessä jaksossa tän yhden maan. Vähän se välikusti. Joo. Se ei, joo tosiaan anteeksi, se oli vähän pienellä se mikki viime jaksossa. Ja nyt mä testasin ja se kyllä minusta ihan hyvin toimii nyt tähän jaksoon. Ja. Niin 36. Just. Hyvä. Jatkaa. Me kuolemme saatana. Voistais kuolla. Oi niin, näet saa näitä muitakin granaatteja. Näitä kivoigranaatteja. Ne on kivoja. Nyt muistakaan mistäkään se vaihtoi sitä. Tää pistä. Miks tylsä maa? Tuo on muuten kaunista. I'm reading a lifeboat beacon over the next hill. We should check to see if there are any survivors. Tossa. Joo, just siellä. Tuli tohon viereen nimittäin tuo paukku, niin... Mä oon aika varma, että mä asun siinä. Aha. Lähetä sitä granaattia. Ebin 360 vittu. Näin! Rambo! Oi niin, tässä on sen vittu maasturin. Jes, näin mulla on valo päällä. Valo päälle, valo päälle. Vittu on minut tähtäilemään, saatana. Sori muuten. Oikeesti. Ai niin, tässä on sillä, että jos tappaillaan tarpeeksi monta, niin niistä tulee vihollisia näistä kaikista omista. En yrittänyt. Hei, minne se laskeut suola? Suola! Vittu oli kuiva läppä. Just niin.
Siisti! Oh, oh. Look sharp! Covenant dropship on approach! I could use some help over here! Okei. There it is! Tää on eeppinen ase. Kuuntele nyt. Ikinä ei pyöri kolmosen. Nyt pyöri. Pom. Sitten ootte. Mitä? Mitä? Täällä. Mitä täällä tapahtuu? Lisää! Kuinka monta noita tulee? Ja minne se tulee? Mitä? Uh-oh! Another bandit dropping in behind us! They're trying to flank us! Okei. I'm coming. Ai, sattui. Vittu, myösty. Jätkä juosta seinän läpi, saatan nyt siitteri. Mä seuraan nää paukut, kyllä kivasti. No elämät lopussa. Vitsi. Oliko se nyt siinä, please? Ei enempää aluksia. No voi nyt. Mitä? Mitä? No mä muistan, että tästä tuli aluksia, mutta en mä nyt vittu vissiin 10 toivonut. Pyytänyt. Stuck. Group hug. 2500 XP. Aivan niin juuri. Juuri näin. No problem vittu. Eikä kuolema. Pitää muuten paperi, mihin mä merkkaan monta kertaa mä kuolen tähän. Tässä koko vitun let's playn aikana. 1. Mä tiedän, että mä kuolen monta kertaa silloin. Vikas maassa tulee varmaan eniten kuolemia koko vittu Halon historiassa. Se on ihan vitun vaikea maa. Ette nyt jumalauta jokainen. Mitä? Saatana kilpiveikko. Tätä ei ihan tarkka. Pääseekö tuohon? Surffaa. CS. Ei. Näin. Näin väkisin. Missäköhän täällä nyt on niitä äijä vielä? Hei, täällä on tällainen. Like a boss. Ui vittu, mä kuolen. Ette jumalauta tapa minua. Mitä? Ei!
Minua ette tapa enää. This is Pelican Echo 419. Anybody reading me? Repeat. Any UNSC personnel respond. Oma. Roger, Echo Yippee. 419. This is Fire Team Charlie. We read you. Is that you, Fohammer? Roger, Fire Team Charlie. Good to hear from you. Fohammer, we need transportation to the command zone. I'm on my way. Look, Minä se more tiesi. lifeboats. They're coming in fast. If those lifeboats make it down, the Covenant are going to be right on top of them. Fohammer, we need you to disengage your Warthog. The Master Chief and I are going to see if we can save some soldiers. Oo. Roger, Cortana. Mä saan maasturin. Okay, Charlie Team, Warthog deployed. Mitä ne he Power ajetaan? up and give 'em hell. Tee. Roger, Fohammer. Stand by to evac survivors and transport them. Joo, hiljaa siitä. Nyt ei kiinnostaa. Mulla on vittu That's maasturi. affirmative. Echo 419, staying on station. Fohammer out. Oho. Tänne me muistaakseni pitää mennä. Driftataan tää näin. This cave is not a natural formation. Someone built it, so it must lead somewhere. Oo, 36. I've hacked into the Covenant battle network. They're actually broadcasting tactical data on unencrypted channels. Ai jaa. We should show them who they're dealing with. Okei. Master Chief, I'm going to use your suit's transcom system to monitor their chatter. Ei siitä nyt vielä. Se käy pahasti. Mitä? Ebin hyppy. Oh! Siitä sait. Ja se paukuttaa siihen tähän minikaninkaan. Katokki, että paukutat hyvin. Minä lähden helvettiin. Ei olla. Mihin täältä piti mennä? Johonkin tänne piti mennä. Täältä piti laittaa saa eeppinä. Pelottava musiikki. Kyllä siinä pystyy ajaa. Ei vittu. No! Epin toinen kuolema. Ei ollut kiva juttu nyt yhtään. Justiinsa joo. Nyt mä en hyppää siitä. Tai tästä. Näin. Sä pistit kaikki kuolemaan. Häh? Who's the boss here? You're the boss. Kyllä. Whoa! Amigos! Welcome! Amigos. Tätä auto ohjataan sit hiirellä. Et jos te lataatte pelin, niin... Ja jos nyt haluatte välttämättä tähän pelin linkkiä, niin mä voin heittää linkin tähän. Tähän on ilmanen. Ja voin antaa serial numberinkin, mikä toimii. There's new traffic on the Covenant battle network. A lot more crew made it off the Autumn than I had predicted. The captain really gave them hell.
If we can find Captain Keyes and the other survivors, we have a chance to coordinate an effective resistance. Niin, kapteeni avain on siellä jossain. Tai kapteeni avaimet siis. Woohoo! Ebin hyppy, katsotaanko sanooko se mitään. Ei sano mitään. Aika hyvin jaksaa vetää tällaista pystyseinää suoraan seinään. Mä en yhtään tiedä mihin pitää mennä. Tonne, tonne ja tänne. Selvä asia. Onkohan kapteeni avain täällä? On. Survivors detected. Marines are concealed in those rocks. Niin kivaa. Jumalauta! Kuka haluaa turpaa? Siis sniperista. Jännästi. Tiedätte? No te tiedätte kyllä. Sattuu muuten. Aika paljon paukkui. Who's with me? Nimenomaan. Peli päälle. V8! Lagasäännöt, kuulitteko? Mäkin kuulin. Just. Te ootte nyt siinä, hyvä on. Oi, jollain onkaan sniperi. Tää on niin eeppinen tää sniperi, ettei mitään järkeä. Tää on nyt. Mitäkään se ampuu? Mitä? Oh niin, täältä pääsee, joo. Cavalry has arrived. Mä se on kuollut. Heti 360. Melkein osuu. Mikä se sanoo objektiiviksi? Tropes of human subversion. Okei. Okay. Jumpshot. Hirveä yber. Angskopen. No miksi te nyt yritätte tuhlata vaan paukkoa tuohon paskaa? Mitä? Sitten sai. No. Pitäisikö tähän montakin? Ei. Joo, tää ei tapa näitä yhdestä muuhun kuin päähän, että muitte tappaa kaikki yhdestä. Mutta jos te meinasitte, että tää on oikeesti sellainen ihan vaan yber vittu tappaa kaikki ilman syytä ase. Mitäs? What's next? Tää nyt. Ebin. Yritin collateral damage. Menkää samalle linjalle, niin mä ammutit molemmat. Love ammo. No vittu, kiitos. Siinä teillä.
Kiitos. Tauko. No niin, ja hurjatataistelu avaruusuletta vastaan alkaa taas. Mä säästän tän. Meidän sitten vois vetää vaikka Halo 2 tän jälkeen läpi. Halo 3 ei tällä koneella voi pelaa ihan varmasti. Ei ainakaan kuvaamalla. Tai en mä sitten varmaan senkin saa, mutta en tiedä mistä saa sen ilmaiseksi sen merkiksi taustaa. Tietysti jos joltain lainaisi boksille ja vetää sen sit boksille. Echo 419 to Cortana, come in! We read you, Echo 419. We have survivors and need immediate dust off. Roger, Cortana. On my way. I've spotted additional lifeboats in your area. One near the cliff edge. And another near the head of the river. Hei! Hard to see from my altitude, but it looks like there are more survivors. Perkele. Acknowledged. We're on our way. Cavalry has arrived. Sanoit toi jo. Heippa. Mennään nyt käymään tuolla. Voi ei! Kattokaa, flippi! Oh! En se ollut minä! Mä lupaan! Mä sitten sulle kerron. Katsokko hyökkäätkin, Perkele, kun on vaikeeta. Mä kuolen. Jumalauta. Kyytiin. Ei kyytiin, vaan kyytiin. GF. Soisinko minä lentää niille? En suo. Nice position you have there. Kyllä. Äänet lagaavat. Ne lagaavat. Ilmeisesti. Mulla on vastaanottokomitea siellä niin. PF3 roadkill tagi. Maybe they took cover in that structure. Let's check it out. Sain ääsläpin tuolla vitun autolta. Let me up. Mitä? Vittu. Jumalauta. Oi, tää lyö hienosti. Ammuin sen nystyrään. Mitä? Saatana. Ai niin, nyt mä muistan missä ne jannut on. Mistä sen pääsi tuolta? We should search the interior of those structures before we leave. Joo, en me oo liivaamassa. Näytäis me siitä, että mä oon lähdössä, häh? Häh? En minustakaan. Yes. Mitäköhän tuo? Mitä toi on?
No olisiko vaikka vittu jäätä. Oli täällä jossain kämppäämässä. No just tollasia joo. Itsenäisiä. I've called for an evac. How you doing? Oot sä nyt se kaptain kiissi? Kapteeni avain. Met. Kiitos, kiitos. Niin minustakin. Huijas. Aha, just. Turpa kiinni. No! Joo. Mä tuun. Tää on sinänsä jännä peli. Koska mä vihasin joskus pelaa tätä läpi. Mä haluaisin aina pelaa mun serkunkaan kahdestaan tätä. Että mä voitan sen. Koska mä olin paras. Mä oon paras, oikeesti. Siis eihän mä nyt halua kerskailla tai mitään, mutta siis mähän on ihan paras. Echo 419 to Cortana. Foehammer's on station and ready for another pickup. Affirmative, Foehammer. We're ready for dust off. Approach when ready. Maailman kovin snipaaja. The last lifeboat, Echo 419. Good luck. Kiitos mulle siitä. Tässä on sinänsä hyvät animaatiot. Tää on niinku sinänsä aito peli. Ja tykkään tästä grafiikosta. Peli on ihan hyvä. Ja haluan kyytiin. Näin me mennään sinne. Joo! Joo! 3. Mitä? Mitä? 5. Mitä taas enää voit tehdä? Onks toi niinku checkpointti? Häh? Ei kun niinku... Oikeesti. Mitä? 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 Täällä on kyyti. Millä vitulla tosta nyt voit niinku päästä pois jotenkin ihmeellistä? Let me fucking out. Let me in. Siis oikeesti, ei näin. Joo, mä pausen. Ei vittu. Joo. Ja sitten tälleen. Tuun takaisin. Continue. Mistä se jatkaa? Tippumista. Täällä on tällainen. Ei. No, mä pelaan siihen asti, jos mä jatkan tästä näin. Moro. Jatka. Eli nyt mä pääsin tähän näin. Jatkoin tähän näin, nyt mä oon tehnyt tän koko vaiheen, että mä seuraavaan paikkaan. Hyvä. Supatkaa mestari Jussikola. Vähän mainosta. Vähän mainosta. Joo, täällä on sit Janne ja Jussi. Tai siis Mädi ja Jussi. Täällä.
Anna mulle kulmaa. Ujoo kulmaa. Kulmaa. Ujoo kulmaa. Warning. I've picked up reports that the Covenant has located and secured the Pillar of Autumn's crash site. Okei. The good news is the captain is still alive. Onks Halo hyvä peli? The bad news Ihan is the vitun Covenant eeppinen have peli. captured the entire surviving Se command. tekee eeppisen. Let's hurry and Koska se find on the final eeppinen. lifeboat so we can link up with the Se rest of tekee the siitä survivors. eeppisen. Se on UFO. Tämä on avaruuspeli, minä tiedän sen. Siellä pieniä vihreät miehiä. On! Mistä sä tiesit? Onks siellä oikeesti? Siellä On! voi olla. Wow. Täällä on pieniä vihreät miehiä. Onko Halo 4 sitten isoja vihreitä More over miehiä? here. On tässä isoja vihreät miehiä tässäkin jo. Over here. Varmaan. Sitten se on sellaisia vitun zombeja, mitkä räjähtää, niistä on sellaista mössöä. Wow. Nice and smooth now. Minä. Tees nyt se video vaan. Tää? Roadkill. Tees se... There are some Marines hiding in Hyvä, the että hills sä above the structure. Nailed it. What? Äänes lakas. Burst, burst. Haha. One alien down. Yksi alieni alas. What were you thinking? Oh, you're a sight for sore Vittu, eyes. No mitä Äiti, vittua tulee- rupeat mua haukkumaan siinä, hä? Milloin tulee silleen... I'll call in a milloin se meidän dropship to eka pick them up. Minecraft Let's Play video tulee meidän kanavalla? Tänään. There's another one. Oh yeah, monen aikaa. Can't Illalla. hide from me. Yöllä. I see him. Vittu sun pitää renderoida Onks se sinne. sitä eeppistä? I seen better in basic. No, Let's go. Lose him now. mä laitan siihen eeppistä. Siihen tulee jotain eeppistä lisäyksiä niinku meidän Let's Playhin vai? Ei semmosia. Mä vaan suunnittelen sitä kuvaa siihen. Siihen tulee alkukuva. Niin. Jes vittu, ai sellainen vähän niinku jollain vittu tyylillä tulee tyyli siihen se kuvasi videon alkuun. Jännää, jes. Tulee. Ja tästä tulee eeppinen. How's it going? How is it going? Mitäs vittu mun nyt pitää mennä? No mä spinnaan tästä mäessä. Tekee hyvää mun päälle. Halo. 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 Teet sä edelleen sitä videota? Nyt joo! Ahaa. Tässä just kuva, saatana. Whoa. Aha, Tulee varmaan hyvä video. Tulee. No survivors, Matt. varmana. Want some more of this? Laita descriptioniin mun kanava. Joo, mä laitan. Cortana to Echo 419. Pientä mainosti. Stay on station, endosin. Foehammer. We Vittu have no maasturille. survivors for Jumalauttaa. Wow. Yeah. No onhan se aika eeppistä. Vittu maasturille endoa. Tämä näyttää hienolta paikalta. Mitä? Onko nyt takas täällä vai? Tossa no. Kyllä jees hyvin me... Halo. Täh? Sä saat pelaa hyvin Haloa. Kiitos. More of them. Mä oon ihan vitun jungis koko ajan. Mä huomaan. Sä näet sit kuinka eeppinen näytti se mun kuoleminen vittu. Kuuluuko meidän äänet hyvin siellä? Kuuluu helvetin hyvin. Oh yeah. 29% vitun Antun Halo-pelailut siitä. Juissi ja Mädi. 5/5. No, just niin. Me ollaan taustatanssijoita. Jep. Taustatanssijoita. Here comes more. Vittu aika monta äijää jäi auton alle, kun pakko mennä. Ai pieni vihreä. That's the last of them. Pieniä keltaisia. Roger that. I'm on my way. New traffic on the Covenant BattleNet. I found Captain Keyes. He's being held on a Löysin Covenant kapteeni avaimen. the Truth and Reconciliation, a ship I Joo. disabled before we abandoned the sitten. Autumn. Oot sä valvonut koko yön Truth and pelatessa? Reconciliation Perejä. touched down on a desert Joo, se plateau Slenderi roughly koko- 300 kilometers No, upspin. et uskaltaisi pelata Slenderiä koko yötä. Et sais enää unta. En saiskaan. Sä et nukkuis enää koko elämässä aikana. Nyt tehdään epinen buki numero 2. There's our ride. Get aboard and let's get out of here. Pääräjä. Welcome aboard, Master Chief. Tosi se on Ready räjähtäminen. for dust off. Joo. Mä pääsen lentokoneen kyytiin. Mä oon aina halunnut lentää lentokoneen. No vittu päästä. Hiljaa. Milloin tulee uusi Revolt 100 metriä juoksut ja tiedätte? Tänään illalla Tulee vai? tulee. Oikeesti? Eeppinen jusapeli. Tuleeks oikeesti? Move out, Se tulee. Lieutenant. Tänään And then we'll need tulee your help on a rescue mission. kukaan maailman nopein mies. Oh yeah, hyvä.
Sehän on hölkännyt tähän meidän välin mennessä kaikki tullut finaalista. Mä oon nähnyt yhtään juoksua. Paitsi viime kaudella. Monen aikaa sä tiedät senkin. The enemy has captured Captain Keyes and are holding him aboard one of Onko their se nyt cruisers, siinä vai? the Truth Pitää and pitää TV Reconciliation. päällä. Joo, se oli siinä se jakso. Currently Moro, holding position subottaa ja approximately 300 kommentoikaa ja meters above the tykätkää other ja end of this kaikkea plateau. jännää ja muuta vastaavaa.